ollaan Puola Enduropäivä 5 ja tuonne Saganalalle tunturille pitäisi päästä, ja tässä me ollaan vanhalla uralla, ei tätä kuitenkin hiljattain ole liikennöity, mutta tässä nyt vaan mennään, tonne se jatkuu ja sieltä se kaartelee sitten tuonne ylös tunturiin, tuonne päälle pitäisi päätyä tässä jossain vaiheessa iltapäivän päätteeksi ja sitten illaksi takaisin tuonne majoituksen suihkuun ja viihtyytymään kohti Hiipinää. Ja täältä Revrästä sitten hommat on ohi tältä erää. Moro!